Me voidaan katsoa kiinnostuksen kohteita. Mitkä on tavallaan ne niinku intressiluokat, tai mitkä tavallaan on ne niinku kiinnostuksen kohteet, jota tavallaan tää niinku, jota on edustettuna tässä kategoriassa. Ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Okei, täällä ei ole nyt mitään sellaista, joka ihan selkeästi pomppaa esiin, mutta tätä kautta me tavallaan opitaan vähän ymmärtämään, että ketä ne niinku on. Että sieltä löytyy, okei, shoppers, value shoppers, eli se nyt on ehkä tavallaan verkkokauppa aika itsestään selvää, mut niinku technology technophiles, technology mobile enthusiasts, media and entertainment movie lovers, eks niin? Niin me opitaan vähän just ymmärtää, että mitkä tavallaan on ne niinku kiinnostuksen kohteet heille, jotka tavallaan meidän siteillä käy. Onks he missään ikään kuin ostoaikeissa? Miten tavallaan niin kun meillä oli se in-market audience, se me puhuin aikaisemmin, se ostoaikeissa olevat yleisöt, niin katsotaan vähän sitä niin perspektiiviä. Okei, eli tavallaan 5% heistä, jotka käy meidän siteilla, niin ne on periaatteessa tällä hetkellä ostoaikeissa niin mobiililaitteilla. Tääkin on niin aika mielenkiintoista, eiks niin? Ja sitten tosi usein, tässä ei nyt ole mitään sellaista, joka pomppaa tosi niin selkeästi esiin, mutta kannattaa just katsoa, että onko siellä jotain sellaisia yllättäviä juttuja, jotka tavallaan tosi selkeästi nousee esiin silleen niin kuin konversion mielessä. Että onko siellä jotain sellaisia kiinnostuksen kohteita tai tavallaan ostoaikeita, jotka tavallaan pomppaa silleen niin kuin konversion prosenttiperspektiivistä tai myynnillisesti silleen tosi voimakkaasti esiin. Ja näin tavallaan niin kuin, näin tätä niin kuin analysoidaan ja arvioidaan. Eli esimerkiksi, jos me tiedetään, että meillä on kaksi niin kuin kategoriaa ostajia, meillä on ostajat A ja ostajat B, niin yksi tapa tavallaan tehdä se on, että no tehdään vaikka näin, että yritetään ymmärtää vähän paremmin.